51. 51. Sređivanje potrepština. Käydä asioilla. Hoću u knjižnicu. Haluan mennä kirjastoon. Hoću u knjižaru. Haluan mennä kirjakauppaan. Hoću do kioska. Haluan mennä kioskille. Hoću posuditi knjigu. Haluan lainata kirjan. Hoću kupiti knjigu. Haluan ostaa kirjan. Hoću kupiti novine. Haluan ostaa lehden. Hoću u knjižnicu da posudim knjigu. Haluan mennä kirjastoon lainaamaan kirjan. Hoću u knjižaru da kupim knjigu. Haluan mennä kirjakauppaan ostamaan kirjan. Hoću ići do kioska da kupim novine. Haluan mennä kioskille ostamaan lehden. Hoću kod optičara. Haluan mennä optikolle. Hoću u supermarket. Haluan mennä supermarkettiin. Hoću kod pekara. Haluan mennä leipomoon. Hoću kupiti naočale. Haluan ostaa silmälasit. Hoću kupiti voće i povrće. Haluan ostaa hedelmiä ja vihanneksia. Hoću kupiti peciva i kruh. Haluan ostaa sämpylöitä ja leipää. Hoću kod optičara da kupim naočale. Haluan mennä optikolle ostamaan silmälasit. Hoću ići u supermarket da kupim voće i povrće. Haluan mennä supermarkettiin ostamaan hedelmiä ja vihanneksia. Hoću kod pekara da kupim peciva i kruh. Haluan mennä leipomoon ostamaan sämpylöitä ja leipää.